No niin, eli puhutaan tällä videolla. No, oikeastaan mä en ole varma, mistä meillä puhutaan, mutta katsotaan mitä tuo tullessaan, niin puhutaan siitä. Hypätään suoraan videon pariin. Jes. Puhutaan vaikka alkuun siitä, että miksi mä mulla on tässä päiväpuuro menossa, tai treeniä edeltävä puuro. Puhutaan vaikka siitä, että miksi mä hommasin valmentajaa itse. Oikeastaan siinä oli muutama syy. Ihan vaan sen takia, että kun mä aloin tähän voimamieshommiin nyt enemmän tosissaan, niin mulla on ihan kisatavoitteita sitten mieli. Mulla oli jo niinkö, että mä aloin ensi kesäksi kisaamaan. Eli vuodeksi 2022. Eli niinku vuoden päähän asetin tavoitteet, että mä haluan kisaa tässä. No sitten mä aloin miettimään, että niin, että miten sitä niinku saavutetaan. Kun mä en ole periaatteessa tiennyt niinku kauheena tästä voimailusta sillä lailla. Tai no voimailusta tiesin, mutta en niinku voimamieslajeista. Se oli ihan uutta hommaa mulle. Ja sen lisäksi mulla ei ikinä ollut valmentaja. Eli pari syytä heti alkuun. Tämä oli uusi laji mulle periaatteessa. Aina kun mennään uuteen lajiin, mihin tahansa elämässä osa-alueella mun mielestä, niin jos sulla on semmonen henkilö siinä seurassa, joka on tehnyt sitä aikaisemmin, tehnyt sitä pitemmän aikaa, tietää sitä asiasta enemmän, niin sä saat niinkö huomattavasti edun siitä. Otetaan muutama esimerkki elävästä elämästä. Jos sä vaikka haluat alkaa sijoittamaan, sä haluat ostaa vaikka sijoitusasunnon, sä haluat vaikka perustaa yrityksen tai mitä tahansa, tai sitä haluat alkaa niinku voimamieslajia niinku mä, jos sä hommat semmosen tyypin siihen rinnalle, sua katsomaan, sua vähän ohjeistamaan, joka on tehnyt sen itse aikaisemmin, niin sehän on niinku vuosien työn säästöt siinä, kun sä alat itse opiskelemaan niitä asioita vähän niinku nollasta. Eli se on niinku ensinnäkin se, että sä niinku viet itse huomattavasti eteenpäin sillä, kun sä oot semmosen henkilön, joka on tehnyt sen aikaisemmin seuraamaan ja ohjeistamaan sua ja opettamaan sua. Eli se on niinku ykkössyy. Toinen syy on periaatteessa, että mulla ei ikinä ollut valmentaja, vaikka mä oon aika paljon harrastanut, niin mä ajattelin, että tässä saa mahdollisuuden niin kuin oppia huomattavasti uutta. Ja mä opin samalla itse myös näistä asioista eri näkökulmasta. Saa vähän ehkä uusia niin kuin näkövinkkeliä tähän tekemiseen ja opin niin kuin uusia asioita matkaan. Eli se on niin kuin oppimiskokemus. Eli mun valmentajahan Mika Nikkonen. Voi laittaa sen somekanottoinen kuvauskenttään, jos kiinnostaa enemmän. En tiedä, ottaako tällä hetkellä valmennettavia mukaan, mutta jos ottaa, niin ottakaa ihmisessä yhteyttä. Itse ainakin on digannut. Mutta tällä hetkellä mulla on vasta 3 viikkoa takana nyt valmennusta, että vielä ei voi sanoa pitemmän aikaan päälle. Ja meillä on tosi asettu tavoite jo niin 8 kuukauden, mitä tässä nyt on ensi kesän aikaa. Eli on niin pitempi valmennus kyseessä, että ei ole semmoinen valmispakettiohjelma, vaan ihan niin mietitty homma. Mutta eli siinä oli ihan niinku muutama syy, miksi mä niinku hommasin itselleen valmentaa. Ja sitten ennen kaikkea kolmas syy oikeastaan se, että kun siinä on ulkopuolinen silmänpari katsomassa tekemistä, niin itselle tulee semmoinen varmuus. Vaikka periaatteessa mä uskon, että mä osaisin itse ja valmentaja on niinku saavuttanutkin ihan hyviä tuloksia omasta mielessä siinä, että on niinku periaatteessa valmentanut itse itseä, niin kun se tulee ulkopuolelta se ohjeisuus, ulkopuolelta se neuvonto, niin siihen luottaa periaatteessa enemmän. Sitä alkaa helpommin kyseenalaistaa omaa tekemistä ja aprikoimaan ja puntaroimaan, että no onkohan tämä oikein ja kannatteikohan se tehdä näin ja mitenhän se kannattisi tehdä ja tälle. Mutta sitten kun se tulee ulkopuolelta, niin se on niinku tyn, niin sä niinku vaan noudatat periaatteessa niitä. Et niinku sillä nyt ihan niinku sinisilmäisesti, mutta periaatteessa niinku sillä että sä pystyt noudattamaan ja luottaa siihen tekemiseen, miten se tulee se ohjeistus. Eli siihen tulee semmoinen niinku varmuus siihen tekemiseen. Ja sitten sen kanssa sekin vielä, että sä niinku säästät aikaa siinä. Että sun tarvitse itse miettiä niitä reenejä aina itselle, vaan se on niinku valmiiksi periaatteessa tarjoillaan se treeni sulle ohjelmat, niin sä voit niinku vaan suorittaa, niin mullakin jää niinku aikaa paljon muuhun, vaikka näiden videoiden tekemisessä esimerkiksi. Mutta joo, mä oon sä ruokailu nyt alkamassa, reenipäivä ja näin, niin mä syön tässä ja se on perinteinen mulla puuroa, sitten on tämmöistä proteiini sekoitus proteiinijauhe tehty tämmöiseen kauramaitoa, tämmöistä kahanaa tehty tästä ja mä tässä vaan tuohon puuron päälle, niin tulee semmonen kastike tästä, mutta en mä tiedä, haluatko sitä katsoa, kun mä syön. Vähän sekin olla, eikö sekin ole joku juttu, että katsotaanko tuo sit syö. Sinne meni, että heilahti. Mä ite ihan haluan enää, mä semmonen niinkö ihminen, joka helposti ottaa painoa ylle, että ei ole ikinä niinku syöminen ollut mitenkään itsellä ongelma, että enemmänkin päinvastoin, että on aina himmata sitä syömistä. Itse ajatellut aina, että on semmoinen, joka niinku haistaa sipsipusseja, niin se tarttuu jo myötälle, mutta nytkin aika puhas ruokavalio ja itse tykkään sitä tosiaan Mikalla, että mä ruokavalio. Mutta olisi jännä joskus nähdä, että missä itsellä menee niin se threshold tai semmoinen niinku rajapiste, että ei enempää niinku, ei pystyisi enää syömään.
tai tulee semmoinen ähkyolo, että pitäisi syödä vaikka ei jaksaisi. En tiedä missä menisi semmoinen raja, en ole ikinä ollut siellä asti. No on tietenkin joskus vetänyt jotakin ruokaa niin paljon kertaannoksi, että ei oikeasti jaksa enää. Mutta tarkoitin sillä niin puhasta ruokaa jos päivästä toiseen niin kuin sillä, että missä menisi semmoinen niin kuin raja. Vaikka että se menisi jossakin varmaan 5-6 tonnin kalorin kohdalla itsellä. Kumminkin on 173 senttiä pitkä ja 84 kiloa suurin piirtein tällä hetkellä. Että varmaan se jossain sillä 5-6 tonnin kohdalla. Nyt vaan arvii, että menisi semmoinen niin mukavuusraja. Että sen yli ei enää haluttaisi kyllä mennäkään. No tällä hetkellä niin on kyllä on sitä vähemmän kaloria. Ei ole kyllä sillä 5-6 tonnin tällä hetkellä, mutta ei ole niin kuin sillä mitään tukalaakaan. Mutta ei kyllä osata näläkäkään yhtään, mutta paino nouseekin tällä ihan hyvin tällä ruokavalilla. Mutta semmoisia ajatuksia. Mä oon puhunut lukuisia kertoja aikaisemminkin, eli otetaan omena, pilkotaan se ja pannaan suolaa tuohon pintaan. Se tarttuu kivasti tuohon sääpintaan, niin suola tehostaa omenan makua niin aivan huomattavasti. Omena oli huomattavasti mun yksi lempien hedelmistä. Niin suolaa, kun se laittaa, se tulee pikkusen, se tehostuu se makeus vielä siinä enemmän. Mä en tiedä, toimiko se muissa hedelmissä, mutta ainakin omenoissa toimii, että siellä pannee suolaa tuohon pinnalle ihan ripottelemaan, niin se tulee tosi hyvä makuusista.